Come on. Yksi lempialueita Final Fantasy 9. Ihan kohta. Oh. That feels... Could this be... Terra? What is this light? Could it be... Mikä tämä ääni oli? Mikä tämä oli? Tämä Old Man, mikä sinun ääni oli? Ah, come on, muista. Se on tämä. Mikä se oli? Jumalauta! Darth Vader, oliko? Sinä vihdoin tulit tänne paikalle. Joo, täällä minä. Aika onko sinne? Oma suosikkini on se taivaassa oleva chocobo-alue. Joo, se on myöskin aivan perana siisti. Ask my name, Julian, let's ask. What is your name? What is your purpose? Remember your mission. Joo. He, jotka tietää Final Fantasy 9 tarinan, niin hoksaa ehkä tuon kinda referenssin tuosta, mitä mä sillä meinasin. It doesn't matter what the fuck your name is. So you believe a given name has meaning? Siis... Joo. Tai muuten tyypit tuntee, jos ei tiedä, osaa kutsua nimeltä tai jotain. Tai jos ei ole numeroa, mihin soittaa tai jotakin. Come and see for yourself, see what Terra is and what you are. Jurata! Follow me into the darkness. Join the dark side. Runksi! Mitä? Dar! Onko huono olo? Alko kunnos? Joo, kunnos olla. Mennään äkkiä. Joo. Hei. Hei. Pitikö tänne sitten mennä? Joo. Terra. Hei! Tuleeko se? Eikö tää ollut... Terra Downhill Path. Ei se ihan vielä, se on kohta se alue. Mutta siis täällä on tulossa hieno alue, hieno musiikki, hieno kaikki. Mistä itse vaan tykkää niin perhan asti. Elixir, well thank you. Thank you kind sir, or madam. Herrota! Odota! Älä mene! What the balls. Mikä sinun ongelma on? Se. No mitä? Täälläkin tulee tappeluita. Ei! Fuck! No, meidän pitää päästä tallentamaan. There must be a Moogle somewhere. No mitä? Mitä te haluatte? Turppa! No minä annan teille turppa. Hetkinen, kokeillapa heittää Rising Sun, että paljonko tekee. Ringleader! Kehäjohtaja! Onnäästi tänään kaupat täällä kyssy, jes. Hetkinen, en muista kyllä. En muista kyllä! Kai ne ihan vissiin 9 vuosia. Hei, voisitteko te joskus kuolla tässä? Kuinka paljon teillä on helttiä? Mitä? Mitä pois? Come on! Me voi jäädä taistelemaan ja grindaamaan ja muutenkin ensi kerralla sitten. Nyt on vähän paha paikka. Riippuu kaupasta. Niinhän se on, että mä en yhtään muista, miten täällä oli. I remember. Pitää ne tarkistaa. Se on kuitenkin jo 7. Että mikäli toi prisma, mikä täällä on, niin se oli... Saatto mennä lauantaisen peränä jo 6 kiinni, niin sitten oli kyllä ihan liian myöhäistä. Olisiko yksi kuolla? Kiitos! Ai jaa, mitä ihmettä?
Eikö sillä se healer käytö, se hörppadörp, se varmaan sen takia tuota teki. Enpä ajatellut yhtään. No. Sitten vaikka siihen. Tajunnut yhtään, spammii vaan X ja keskittyi lukemaan chattia ja sitten huomasi kahtua, niin hei, sehän vahingossa hiilasi. Että well fuck. Come on. Kiitos. Bye bye. Cinnamon. Mitä? Eikö niin niillä ole? Jaa, no niin, justiin sä huomannut, että siellä oli virus. G-virus. Oiskin. Mikähän se oli? Maxi? Tag? Hei. Maxi? Joo. Mikä Maxi tag perään? Mitä muuta niillä oli? Joo. Ja mikä tuossa? What is that? Rexi, mikä sulla on? Mistä sen näki? Tuolta. Darkness, okei. Okay. Eli... Selimmat epä toimi. Mene äkkiä pois! Mene, mies! Where'd she go? It was a she? Ah, yeah. No joo. High tech shit. Hei! Minä en jää tappele. Minä haluan mennä Mooglen tykö nyt saman tien. I will not fight. Ei pysty, ei kykene, ei oo aikaa. I cannot. Me voidaan näitä hakata ensi kerralla. Joten GTA 4-1 fast. I'm blind! I will help you. Sinne putos massia. Jaa. See if I care, mulla on kylpytakkia. Your money drop won't threaten me. Threaten? Eikö täältä pääse? Eikö täältä pääse? We have bit... Stop! Shit, son. Pääse, Jesse. Jaa, okei. Kyllä. Pa. Hei. Hei, kun tänne. Tänne. Ja. Mitä nyt? Mä pistin Audacityynkin vielä päälle. Voi helekkari. Hutit napin. Paina Audacity. Go away. Just go away, Willi. En tarvitse sinua nyt tällä hetkellä. Multitask. Derp. Multiderp. Take your own multiderp pills every morning. Ohjain. Kiitos. Tänne pois. Ota sieltä jotakin. Metril racket. Niin. I don't know. Ei voi olla todellista tämä encounter rate. This is bullshit. Bullshit. On tämä niin hienon näköinen Mushroom Kingdom sienivaltakunta, ja toivottavasti tämä ei tuhoudu tai mitään. Joo. Nyt mennään! Koko! Hyvä. Let's go. Jos tosta pääsis ehkä alas. Go down! Go down! Get down! Ota nyt se vielä. Demon's West. Nice. Moi! Kuka sinä olet? Minä olen sinä. Eiköhä? Joo. Lots of talk. Liikaa talkkia minun makku. Hei, Arta! Hei! Älä laita random encountereita tulemaan tänne enää yhtä. Mennä tän. Mitä? Once you go, you'll see. Mennä äkkiä kahta. Do you have muggles? Muggle hype! Please, Muggle, please. Äkkiä ne jostakin Muggle. Hei. Oh no! No.
again. Hey, Minman. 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 Onneksi noi kylpytakit on keksitty, niin ei oo mitään hätää huomisesta. Ei hätää päivää. Noni. What the heck? What is this place? Hold on. I ain't got no clue. Joo. Tervetuloa kotiin. Hei. Tänne sinä kuulut. Meidän kanssamme. Tule niin näet itse. Joo. Se on täällä. Mikä on se? Tule katso. 20 vetoa, että se on sen sisko tai tyttöystävä. Brunball, nyt olemme siellä. Minne olen halunnut mennä pitkän aikaa tässä. No ei nyt hirveän pitkä aikaa. Mutta mainin, että hienon näköinen alue. Ja hieno musiikki. Ja yksi semmonen lempipaikka. Final Fantasy 9. Nimittäin Brunball. Ja sinne päästään ihan kohta. Alright, Alpha 4, you can go. Yeah. The eye. The eye. It's Saruman! Yeah. Oh, minä oon, minä oon. Ai! Sinne meni. That ass shot do. Niinpä. That camel do. Mitä? Oh no. Darra, hirviä darra. Älä rajoita. En. No, ei väkis. Joo. Just like a newborn child. You don't know why you were given life. Or what purpose. You exist. You simply shout to empathize your life, your own existence, your own herb. You are completely oblivious. Yeah, hup, hup. We gotta find a place for her to rest. Neighbor! Benakia, go now, get to the chop. Tuleva käsine. Sieltä mä. Ah, Brown Ball musiikki. Oh yeah. This is the shit. Tästä meikä diggaa. Tuli vaan. En ois olettanut, että mä tuolta sanon ääneen niinku joku päivä. Tästä meikä diggaa. What's going on? Kaikilla on häntä. Niin kuin minulla. Kaikki näyttää ihan minulta. Meneekin. Joo, tänne näin. Hetkinen, missä Moogle? This would be Moogle. This would be Moogle here. Right? Muistanko minä väärin? Hei! No mihin sinä sen darraa sitten jätit? Excusez-moi? Excusez-moi? Do you have any medicine? Ei ole. Voisinko minä lainata teidän lääkkeitänne? Ette voi! No ei vittu sitten. Päivä. Päivä. Mitä asia? Meillä leivotaan kotona. Joo. Voinko mä lainata teidän jauhoja? Ette voi! Ah, old school kummeli. Hei. Sinullahan on Jesse Moogle koko ajan, niin... Joten... She will swim away. I don't know. I know. Where is your man? Your man? My man! Come on, game, please! Hold the nerve. What makes you think I'd tell him that? Yo! Mikä bimbo!
Pimpola. Hehehe. Kun on makeilla, niin onko tämä sitten Pimpola? Oh no, what did I did? What did I do? What did I start? No, miten vaan, Darra? Ja hyvä, Darra. I will eat you, I will eat you all. Joo. What the heck do you mean? Sinä tulee oma itsesi. Kuka minä sitten olen? Who am I? Who am I? Who am I? Joo joo. Vittu on pääkipi. Mikä Pimpo paraskin puhe, niin? Trudat? Minä muistan. Mitä sinä muistat? Joo joo, se oli se... Saruman, joka tuhosi Madanissarin. Really? That crossover though. Joo. Large eye in the sky above from which light emanated. Kyllä, kyllä, kyllä. Näin se teki. And slave bombed. All the goodies. Good stuff. Ryöstä purkki hiljaa. Mitä? Jaa. Karvapers. Heu. Hoi, saakai. Haukunut. Joko me voitais kohta mennä? Kuinka paljon tässä on vielä teksti? Jäs aisi ja se on fine. Exactly, ei. Just, come on. Come on, really. I gotta go, man, I gotta go! Joo, omituisia odotuksia, omituista odotusten kerran. Trunksi? Joo. Ei. Missä? Olisiko se ilmestynyt nyt tänne? Do you have a muggle? Nope. I must find myself a muggle. I insist a muggle. Eiks me muuten lopuks saa toi invisible itellemme? Kyllä. Aikanaan. Ei! Pois tieltä, perkele. I insist a muggle. Muggle! Muggle help! Tule ulos sieltä! Well, took your sweet time, hey? Kept you waiting, huh? Yo, ack. Yo. Save ihan aikana. Tallennetaan. Ja tiedättekö, mitä sen jälkeen tehdään? Tallennamme ja sen jälkeen lopetamme. Kyllä, kyllä näin on. Hohoja. Jotenkin alkaa väsittämään. Sanoppa muuta. Raava rupeaa venymään. Sääkeli. Vittu nipsu. Ei. Nipsu ei ole tehnyt mitään väärää. Tämä on vain paha tapa, mikä on jäänyt. I am sorry. Minä lähetän anteeksi pyyntö lapun nipsulle. Semmoseen niinku... pahoitteluun, semmoseen ruusukimppuun. Enkä laita mitään ruusukimppuun, kyllä hyisältä. Joo, lähetään semmoseen anteeksi pyyntölapu. Miksi sitä hän sanoo? Lähetään sille lappu. Lappu, missä ei lue mitään. Joo! Voihan sen noinkin striimin lopettaa, miten vaan. Mutta joo, ei kai siinä. Ruvettava keskittymään muuhunkin tässä vähän se syövästä jotain. Kerennyt vielä tänne oikeastaan mitään syy. You must continue! You must! Et saa, now! Et saa painaa sitä nappulaa. Aha! Aha! Joo. Kyllä mä jatkan, mutta mä jatkan vasta seuraavassa striimissä, koska I cannot kirjeitä lähetät. Oh, come on, guys. Don't cry. You make me cry. Joo. Mutta milloin sitä ensi kerralla, seuraavalla kerralla pystyy striimaamaan? Mitähän tuo tuossa se, että... Miksi? En osaa kyllä yhtäkkiä sanoa. Pitää katsoa, että minkälainen tulee viikkojärjestys olleen tuossa koulussa, minkälainen tulee olemaan se lukujärjestys. Kyllä, kaikki itkee tällä. I know, that is my feelings. Joo. Mutta niin. Ilmoitusvideota tulee sitten, kun pystyy alkaa striimailemaan lisää ja... Tota niin.
Eikä sitä sen kummempaa. Kiitoksia oikein paljon kaikille tyypeille, jotka on ollut streamissa mukana. Oikein hauskaa ollut. Jälleen kerran. Se on hyvä, että on hauskaa. Ja toivottavasti on myöskin katsojilla hauskaa ollut, että oletettavasti, koska ei halua, että meikäläinen lopettaa, mutta lopeta, minä vaan pistän niinku homman paussille. Mutta niin. Eikä siinä pitäisikö se striimat koulussakin? No siellä olisi kyllä aika perkeleen kovaa netti kyllä. Siis aivan jäätävä hyvä uploadi, niin siellä kyllä pystyisi striimaamaan. Se olisi aika huvittava, jos pystyisi kaiken opiskelun ohessa striimaamaan ilman, että kukaan mitään edes hoksaa. Jos pystyisi jotakin sakeli ihan mitä tahansa, jotakin kovempaakin laatusta PC-peliä pelaamaan täydellä teholla. Ja voisin väittää, että 720 HD-laadullakin pystyisi striimaamaan, koska se uploadi on ihan jäätävän hyvä siellä koulussa. Maybe. Oikein sniikisti menee sinne johonkin nurkkaan striimaamaan, ettei kukaan huomaa mitään sitten esipiä. Siinä siihen mikrofoniin, että se ei oo. Joo, pitää tästä. Joo, katsotaan, mitä täällä on. Ai saatana, mitä täällä arkussa. Katsotaan vielä tuo, mitä täällä arkussa on. Se selviää ensi kerralla. Joo. Katsotaan, mitä tuolla arkussa on, niin se selviää tosiaan ensi kerralla. Pistetään tänne tosiaan nyt Final Fantasy 9 Live Stream Edition härpäköintipaussille. Ja ensi kerralla sitten, milloin se ikinä onkaan tulevaisuudessa, mahdollisesti ensi viikolla, heti kun pystyn sitä aikaa järjestämään, niin sitten jatketaan striimissä. Joo. Kyllä näin, no. Tottun turvallisen tyyliin tältä erää Yrmukitte kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and over.